No se on Teuvo taas tässä terve ja niin kuin näkyy että nyt ollaan kesäkuun illassa ja meinasin, että on sen verran lämmintä, että voitais pokkana puida tää meidän vehnäpelto pois, että saatas se sitten. Minä ensin ajattelin, että jätetään se huomisaamuksi. En oo muuten kattonut jos huomista säätiedotusta, mutta no ei siellä huomenna vettä pitäisi saada. Kyllä siellä huomennakin näköjään, tai ensi kuussa, niin, joo tulee siellä huomenna vettäkin, mutta se on varmaan sitten illalla. Mutta joo, saatas siitä vehnää ja tuotiin toi meidän puuma tänne ja sitten tuo uusi kärry tuohon. Ja käydään hakemassa toi meidän oma puimuri. Saatiin muuten se edellisen videon, minkä minä laitoin, niin sen onpa muuten kamalan kovalla tää tehdas. Täällä olisi vaatteita se 1000 litraa. Mut joo, saatiin se Pelton 47 sieltä Peterin takalta, niin minä kävin sen äästämässä ja sit minä myös kylvettiin sinne vehnää. Ja pitäis käydä vielä, minä lupasin, että käy vielä kylvämässä se yläpellonkin sieltä, mutta se on varmaan sitten illasussa ennen kuin tulee vesisateet ja otetaan tää meidän uuden karheen puimuri täältä. Peterillä on pikkasen uudempi puimuri ja on muuten pikkasen puhtaampi. Mut joo, pistetään majakat päälle, niin näkee joku, jos sattuu tulemaan tuolla risteyksessä. Mut tosiaan täällä on omenaa. Ois vähän puitakin tuolla ylhäällä ja sitten tosiaan tuo yksi säkki vaatteita tai laatikollinen, eurolavallinen vaatteita tuossa ja jonkun verran olisi kyllä myytävääkin, mutta katsotaan jos jossain vaiheessa ehittäisi vähän se mitenköhän tää kannattaa täällä. Tää on onneksi niin kaponen tää leikkuupöytä, että tähän myöhään saadaan se täältä. Toi nyt kyllä niin hemmetin huonosti toi traktori tossa. Katsotaan jos me päässään täältä vähän pelipaikoille ilman, että hajotellaan mitään tuosta leikkuupöytä. Oi. Sitten siitä käännetään, avataan puimuri samonten ja lähdetään vetää tonne myötäpäivää. Varmistetaan vielä, että tulee olkia. Nyt tulee. Olkia tarvitaan luultavasti. Ja voisin Peterin sanoa, että sille ei ole oikein olkia, niin minä voisin sille tästä roudata sitten. Pitää vähän neuvotella sitä, että jos olkia, niin saisiko sitä sianruokaa sitten sieltä. Lähinnä tarkoitan sitä pääruokaa. Maissia tai durraa tai jotain sellaista. Hemmetin paljon kyllä väsyttää. Et en tiedä, että jaksaako Teuvo tätä nyt tänään kyllä puija kokonaan, mutta kahtotaan, jos tässä niinku jaksaisi. Ennen kuin sitten kun pimeä rupeaa tulee, niin jätetään kyllä hommat kesken, mutta kyllä tässä nyt varmaan tunnin verran jaksaa vetää. No
on se komiaa peltoa. Se on itse kylvetty ja lannoteltu ja on. Ja melkein tulee hyvää satoa, mutta ei ihan. Tässä muuten antaa noin huonon sadon. Mitäs tää sanoo tää meidän pelto? No pH-arvo on huono. Muutenhan tää on ihan hyvä. Tässähän, nyt kun katsoo tuota satopotentiaalia, niin tässähän on muuten sairaan huono maa-aines. Mikäs maa-aines tässä muuten on sitten? Katsotaanpas se nyt, kun ollaan tässä. No eihän se nyt niin kauhean hyvää oo. Mitäs me tästä taloudellinen analyysi arvot edellisen palautuksen jälkeen? Miinus 1458. Jaha. Arvotila. Kokonaisarvot. No, katsotaan. Kun ollaan vähän puitu, että ehkä sen päähän plussalle päästään. Saa nähdä sitten, että mitä minkä verran tästä tulee. Aika hyvän määrä tästä kyllä näyttäisi tulevan tätä vehnää, kun ajatellaan, että nyt on menty tänne päätyy ja 35 pinnaa tulee täyteen, niin ei se nyt niin mahdottoman huono ole tuo. Päässään aika lähelle sitä 50 yhdellä kiekalla. Noin. Mut joo, saa nähdä miten se Peterikin, niin kyllä se on oikeesti rupee olemaan niin. En tiedä, vähän välillä pelottaa, että mitä se siellä touhuu, ettei nyt vaan sattuisi mitään ikinä. Niin. Se on kyllä delegoinut minulle aika paljon niitä hommia nyt. Mikä on ehkä ihan hyvä. Mut 53% tuli tuosta ekasta lenkistä. Mut katsotaan nyt. En oo vieläkään soitellut sille tyttärelle, että mitä hän itse on mieltä. Mä en tosiaan tiedä missä väleissä hyös on. Mut sai sen numeron siltä tyttäreltä, että kun hän on kuitenkin Peter jossain vaiheessa oli kuitenkin järkimies silloin vielä, että niinku, ei ollut sellainen höperö vanha ukko niin kuin nykyään, niin se se antoi sen numeron ja että jos hänelle jotain sattuu joskus, niin ota sitten yhteyttä tyttäreen, mutta ei ole onneksi sattunut. On se semmonen ukkeli, että tuskin sattuukaan. No niin, en tiedä. Onhan siellä paljon vaaran paikkoja sun muita, mutta tai ehkä se sitä. Tässä muuten oikeasti käydään myymässä meillä on maitoakin tuolla täys niinku kärryllinen ja sitten ne se vaatelava pitäisi käydä myymässä pois. Mut joo, miepä jatkan tätä puintia ja nähdään sitten jossain vaiheessa, kun pelto on puolessa välissä tai sitten huomenna aamulla. Oikein hyvää huomenta kaikille ja vielä päätin, että se
puintikeikka, niin se saa jäädä nyt odottamaan tähän aamuun, että rupesi olemaan sen verran pimeätä että ei tässä ole mitään järkeä niinku tehdään, niin puidaan sitten se loppuun tänään. Käydään pienellä istunnolla tässä ensin ja sitten mietitään, että mitä tänään tehtäisiin. Pitäisi todellakin puida se pelto pois ja sitten noin. Ja sitten toi ei ollut suunniteltu, mutta joo. Puida se pelto ja lähteä hakemaan niitä possuja lisää. Et meidän pitäisi tänään hakea 1 otsi possuja. Katsotaan, jos saataisiin kahvit keitettyä vielä. Eihän täällä ole vedenkeitin löytyy ja leivänpahdin ja mikrokahvinkeitintä meillä ei ole ollenkaan. No, oli miten oli. Mennään täältä takaoven kautta, niin ei törmätä tohon Valtteriin sitten. Ovet kiinni. Mutta meidän pitäisi ostaa niitä possuja, mutta periaatteessa meillä olisi kyllä siihen rahaa. Mutta käydään ensin myymässä meidän maitoa pois. Et meillähän täällä on muuten, onkohan täällä lantaa kuinka paljon näillä? On sitäkin aika paljon. Pitäisikö meidän tyhjentää ensin noin lannat? Ja sit lähteä käy ostaa ne possut. Ja sitten tullaan viimeisenä sit lähdetään puimaan se pelto. Missäs meidän toi kurottaja? Se taitaa olla täällä aitassa. Ja joo, minä sain ehkä puolet sitä pellosta puitua. Sitten rupesi tulee sen verran pimeetä, että ei ollut mitään järkeä. Annetaan nämä loput turrat noille meidän vaikka kanoille tohon. Eiks nekin jota? Missäköhän näillä on se triggeri tässä? Oiskohan se tossa? Otetaan varmuuden vuoksi tosta, ettei sit laiteta väärää paikkaa. No siinä se olisi ollut ihan oikea paikka. Niillä on ruokaa. Laitetaan nämä merkit pois ja käydään tyhjentämässä ne lannat sieltä. Katsotaan muuten samalla, että onko meidän kasvihuoneella, niin kun noilla Apple Tree, no on siellä jonkun verran. Ei ne tarvi vielä lantaa. Vettä ne tarvii seuraavaksi, lantaa ei tarvi. Ja sitten pitää tänään myös katsoa noi elukat, että niillä on ruokaa. Ainakin eilen niillä oli, ennen nukkumaan käytiin ja kävi vilkaisemassa ja ne voi oikein hyvin siellä. Ja joo. Kyllä sieltä pari kauhallista tulee taas. Pistetään majakat päälle, että kaikki näkee. Tätäkin rupee täällä olemaan taas kohta varmaan ihan hyvin. Katsotaan, jos saatais jossain vaiheessa lisää rahaa, niin saatais ostettua lisää noita lehmiä meille. Noin pitäis myydä muuten nuo ylämaankarjakin, vaihtaa niihin pienempiin jo. Ja sit niillä oikeastaan me voitais tehdä silleen, että niillä ylämaankarjan rahoilla niin voitais ostaa tätä voitetulla rahoilla, niin siitä näitä lypsykarjaa meille lisää. Et nyt tähän meillä on 40 täällä. Siellä on maitoa 4200 litraa ja lantaa lietettä. Aika hyvin. Päämäärä pistetään portti kiinni, etteivät karkaile. Täällä oli vissiin toinenkin portti jäänyt auki eilen. Saa olla siellä. Ja sit niin meillä on tossa meidän
maitokärryssä on 8000 litraa valmiina. Ne on menossa myyntiin. Tämä voitaisiin oikeastaan vaikka jättää tähän. Mehän voitais oikeastaan tehdä sillekin. Katsotaanpa Nää meidän possuja on nyt se 36. Noita on. Mut näitten hinta 3000 € näitten. Nää kannattais nyt myyä. Ja noikin. Ja noin jätetään. Sitten ostettais aitaus täyteen pientä karjaa. Niin me voitaisiin tehdä. Tehdään silleen, että käydään myymässä noin maidot pois. Sitten tullaan hakemaan se eläinkärry. Ja sitten sen jälkeen lähdetään haetaan eläimiä ja myydään eläimiä ja sitten lähdetään puimaan toi pelto. Ja sitten me lupasin lähteä auttamaan Piitteriä siinä kylvöhommassa vielä. Mutta laitetaan nyt nämä omat pellot ja eläimet kuntoon sitten täällä, niin saa sitten rauhassa meidän pellot kasvaa taas ja eläimet kasvaa. Ja ei siitä tuu mitään, jos Teuvo täällä auttelee koko ajan Piitteriä, kun on omia hommiakin. Mutta mihin tätä maitoa muuten kannatti myyä? Nyt en muista. Hinnat maito. Se löytyy täältä toisesta valikosta. Maito tossa. Meijeri. Missäs meijeri oli? Ei kun niin, se meijeri on. Me mentiin ohi. No ei se, kierretään kaupungin kautta. Eihän se nyt sen kummempi ole. Vähän tulee tällaista ylimääräistä ajoa. Tuolta ei pääse ylös. Tai saat, anteeksi, herra jumala. Onkohan Teuvo kännissä, kun Teuvo tälle ajelee. Täällä on kivoa tällaisia pieniä katuja tällaisia. Päästäänkö me tästä jo, vai onko tää yksisuuntainen? Ei Teuvo, ei liikennesäännöt koske. Se on ihan selvä. Kyllä, sehän oli just oikeaan suuntaan yksisuuntainen. Niin se ei silleen haittaa. Nyt tästä meidän pitäisi kääntyä sitten vasempaan, niin sitten me ollaan melkein perillä. Tossa on muistaakseen se pullapuoti, mistä sitten se kertoo meille tosta Herran jumala. No ei vihreällä nyt päästiin menemään. Mennään tänne myymään maidot pois. Katsotaan paljon niistä saadaan. Varmaan joku 20 000. Ei varmaan tuu ihan 20 000. No aika liki tulloo. 117 000 tuli ympäristöön bonuksiakin, maksettiin vissiin tuotantoon sitten hyvällä mallilla. 35 tonnia on nyt rahulia. Kohta sitä menee, mutta luultavasti siitä tulee myös enemmän, kun myydään ne 2 kuormaa myydään niitä ylämaan karjaa ja sitten tuodaan muutama kuorma takaisin eläimiä. Mut minä nappaa tuon eläinkärry ja nähdään sit kun ollaan tuossa myyntivaiheessa, niin katsotaan sitten, nähdään jossain vaiheessa. En tiedä yhtään missä vaiheessa. Minä vien tän muuten tuonne vesipisteelle, niin minä pistän tänne letkut, niin se saa tankata tän kärryn täyteen vettä ja viiää se sitten tuonne
tuonne omenapuulle ja saadaan noille vuohille ja ylämaankarjalle sitten samalla vietyä vettä, niin pistetään se tänne lattautumaan. Ja joo, mutta nähdään myö ihan hetken kuluttua. No niin, nyt on useampi kuorma on jo viety, että tuolla on, tonne on tuotu nyt, montakohan kuormaa mietoin, siellä on ylämaankarjaa on nyt jo 30, 39, 34 mi ostin, niin olikin, joo. Sain ton aitauksen täyteen, sinne enempää menekään ja kaikki ne isommat ylämaankarjat on myyty, ne kaksi, ne ihan tosi kalliita sitten vuoden ikäiset ja possuja haettiin 18. Katsotaan tuolla kaupalla pitää vähän pähkällä, että kuinka monta aikuista lypsylehmää sitten me pystytään ostamaan. Ja ajattelin, että tehdään silleen, paitsi noi possut sit kun joka päivä tulee, mutta se on semmonen 3 tonnia, 3600 taisi olla ne possut, 18 possua. Niin tehdään nyt sille, että ostetaan yhtä paljon noita lypsykarjaa kuin mitä ollaan myyty eläimiä. Niin se niinku arvoerotus siitä, että toi talous pysyy sit siinä suunnilleen samassa, mutta eläinmäärä lisääntyy pikkuhiljaa. Mut katsotaan tuohon, kuinka paljon ollaan myyty eläimiä ja kuinka paljon ollaan tähän mennessä ostettu, niin mennään tuohon triggerille ja sitten mennään täältä nähdään myydyt eläimet 49 209 ja ostetut uusi 15 000 eli 30, 34 tonnia. 34 tonnia. Ja me otetaan sitä Holsteinia 34 tonnia. Paljon se maksaa itse kun 34 tonnia. Se on 3 kuormaa. Kolme kuorma, 30 lypsävää. Se on aika hyvin muuten. Sehän niin nostaa meidän lypsykarjan määrän, nostaako se peräti 7, melkein tuplaa. Se olisikin, me voitaisiin tehdä joo, tälleenhän meidän kannattaa tää tehdä. Tehdään tästä semmonen kunnon lypsytila tuosta meidän tilasta, että se on kohta vähän aikaa kun noin kasvaa vielä noin ylämaankarja, niin meillä on kohta 100 lypsävää tuolla. No kyllä siinä menee varmaan ensi kesää sitten, kun taas myyvää eläimiä, niin sitten voi olla, että saadaan taas ostettua lisää karjaa. Eikä sitä tiedä, onko Teuvo enää tässä maassa niin ollenkaan siinä vaiheessa. Voi olla, että täältäkin tulee fudut niin Suomesta ja Ranskasta ja no ei ole vielä mistään muusta maasta tullut. Mut, niin. Mut minä käyn ajamassa 2 kuormaa vielä näitä eläimiä ja mennään sitten puimaan se pelto loppuun ja sen jälkeen me lähdetään käymään siellä Piitterillä katsomassa, että mikä siellä on meininki ja kylvämässä se Piitterin yläpelto ainakin. Ilmeisesti sinne piti laittaa jotain sokerijuurikasta tai jotain. Mut joo, nähdään kohta siellä. No niin, nyt olisi puintihommat käynnissä täällä ja tässä on enää ihan tommonen kärpäsen paskan kokoinen läntti jäljellä. Meillä on tässä kärry täynnä vehnää ja tulee vielä vähän toista kärryä taitaa tulla.
Mie aaton paljon siinä. Olisiko siinä ollut 15 000, niin tästä joku 3 000. No niin, se 3 000. Puidaan nää loppuun ja sitten viedään nää tuonne siiloon jo. Tai katsotaan, jos tarvii noille kanoille vähän kipata. Me voitais vaikka tästä puimurista niille pamauttaa vähän sen ruokaa. Ja sitten lähdetään loput viljat siiloon ja sitten lähdetään kahtomaan, että mitä sille Peterille kuuluu sinne. Saapi nähdä, että tää kysellä taas, että minkälainen on vointi ja mut joo, on tässä kyllä niin paljon hommaa itelläkin, että ei tässä joutais kyllä muita auttelemaan niin paljon, mutta pakko se on, kun on vähän niinku luvannut. Mutta eipä siinä oo, kun se kylvö ja aimut silloin niitä puintejakin siellä pari. No katsotaan, että mikä saako se jonkun muun siihen. Minulla olisi kuitenkin tuolla vielä niitettävänä nuo yläniittykin pitäisi niittää ja tarkistaa, että onko toi alaniitty niittovaiheessa vai pitääkö se odotella vielä vähän se. No, kauheasti on hommaa ja hirveän vähän on työntekijöitä. Tässä palkataan joku, en tiedä tulisiko Tuula ja Jallu sieltä jostain. Mie en tiedä, ne on painunut jonnein vuorelle. Ilmeisesti niilläkin on jotain verojuttuja selvitettävänä Suomen valtion kanssa, niin ne ei joua tulemaan. Mutta no, niin. En tiedä. Jos siellä joku on työtä vailla, niin Teuvo voisi palkata tänne jonkun Suomesta jonkun pakolaisen, mikä tulee tänne lähtee veroja pakoon, niin se on paljon lojaalimpaa työvoimaa semmonen, milloin ongelmia jo toisessa maassa, niin se ei sit ainakaan palaa enää takaisin sinne maahan. Niinku Teuvo. Niin sitten se olisi Teuvolle sellainen, se olisi molemmille vähän sellainen win-win situation, että se saisi töitä ja Teuvo saisi työvoimaa, mikä ei ainakaan karkaa takaisin jonnein Suomeen tai jonnein muuhun maahan, mistä nyt onkaan. Noin. Otetaan tuosta vielä siipassut. Noin, viimeinen. Vajaa 6 tonnia tuli sieltä. Ja se on siinä valmis se pelto. Tän verran miehiin, mihin on kasvanut rikkaruoho, niin ton verran miehiin puimaan niinku eilen. Eli täältä reunukset ja sitten vähän tuosta keskeltä leikkasin pellon auki. Niin sen verran on nyt tehty. Sitten minä huomasin, että toi meidän rypsipeltokin oli valmis tossa vieressä. Sekin pitäisi puida. Mut sen minä varmaan, katsotaan ehdiks minä puimaan se tänään illalla, mutta minä olen luvannut nyt sillä Peterille, niin minun on mentävä sinne tässä välissä, vaikka ois näitä hommia itselläkin, mutta se on tehtävä, mitä on luvattu. Ja niin, se ei ole aina helppoa tää maanviljely. Mut Teuvo on kyllä tyytyväinen siitä, että se on saanut omiin pikkukätöisin niin rakennettua tällaisen, melkein voisi sanoa, että imperiumin tänne. Eihän
Täällä ajatelkaa, että täällä oli vaan tämmönen rehevöitynyt niinku maatila ja pikkuhiljaa Teuvo on nostellut tänne laitteita ja eläimiä ja on rakennettu kaikennäköistä sikalaa ja sahaa ja omenajuttuja ja vaatejuttuja ja kaiken näköistä juttua. Kanoista puheen ollen ei ajeta niitä. Älä nyt tuu sinne. Nyt on kukko alla. Pois sieltä. Ette työ nyt rupee tänne säntäilemään. Mene siitä kukko nyt matkoihis. Peruutetaan tää pöytä tänne. Noin. Sitten käännetään tää tähän ja putki ulos ja täytetään toi. Se triggeri on jossain. No siinähän se löytyy. Kuinkahan paljon sinne menee? No ei sinne paljon mennyt. Ei paljon mennyt nää kanat. 750 litraa. No, eihän käydään viedään nää sinne siiloon suoraan tällä puimurilla ja sitten haetaan se traktori ja sitten lähdetään sinne Piitterille päin. Vedetkin pitäis viiä ja ei hemmetti tätä hommaa on paljon. Mut joo, minä pistän nää tonne meidän siiloon ja nähdään siellä Piitterillä päin sitten, että mikä siellä on meisinki. No niin, nyt on pelto puitu ja kaikki vilja on nyt sitten kohta tulla siilossa. Ja lähdetään sen jälkeen tuonne Piitterille. Pistetään vaan viljat tonne siiloon ja käydään samalla kahtomassa, että kuinka paljon siellä sitten sitä niinku on. Täällähän on aika hyvä määrä on tavaraa. Tässä sanoo meille tässä. No ei se nyt sano meille yhtikäs mitään. No, sit on varmaan joku 80 000 litraa nyt jo. Pistetään tää peräkärry tonne. Mihis me tää voitais oikeastaan laittaa? Peruutetaan se tuohon nurkkaan se sopii. Noin. Ja jätetään tää traktori vaikka tänne katokseen ja otetaan toi meidän pick-uppi tuon. Mä mietin, että mistäköhän laitteesta tänne tätä öljyä on vuotanut. Täällä on toinen samanlainen lätti. Tässä oli kyllä se vanha JCP makaili tuossa. Et en tiedä, onko niistä tullut sitten. Toivottavasti näistä uusista nyt ei vuoda mitään. Mutta joo, otetaan tää meidän laite täältä.
Se on lämmennyt siinä. Ja lähdetään käymään siellä Piitterillä päin ja katsotaan. Sit sen jälkeen tullaan, niin minä käyn myymässä tuo vaatepaali tuosta meidän vaatetehtaasta niin sanotusta. Ja katsotaan mitä siitä pitäisi olla hyvät rahat, minä muistaakseni. Lähetään tänne. Täällä on jossain vaiheessa kuulin, kun tuolla pellolla laitoin noita hydrauliikkaletkuja kiinni tuohon kärryyn, niin kuulin vaan, kun meni jotain hälytysajoneuvoja meni. Tää on sellainen pieni kylä ja täällä on paljon on liikennettä ja sun, mutta toivottavasti nyt ei ole käynyt mitään pahempaa Mut joo, mennään Piitterille ja sitten lähdetään kylvämään se pelto ja kuulostellaan vähän ukon tilannetta samalla. Mut joo, tossa on muuten onko toi Piitterin pelto mikä tossa on puitavana? En muista, että oliko se vielä vai onko se sitten se seuraava. En tiedä. Se on se. Katsotaan vähän mitä se sanoo tuo pelto meille. Rikkaruohoja siellä on vähän se. Mut ei paha, tää pitäisi puida. Anteeksi vaan tähän jäti keskelle tietä tän vehkeen. Onneksi ei ole poliiseja lähistöllä, niin ei sitten sen suurempaa hätää tai ei tuu sanomista. Joo, mennään Piitterille ja mitäs helkuttia tuolla on? Ambulanssi löytyy, paloauto. Mitähän hittoa nyt on käynyt? Täällä on vilkkuvaloa niin maan perusteellisesti. Täällä on poliisit. Miksi poliisit on täällä? Täällä on paloauto. Ambulanssi voi helvetti. Nyt ei oo hyvä juttu. PlayStation